Joo, tässähän oli semmoinen tilanne, että kun K-rauta ja rautiaketju oli yhdistymässä kevään aikana ja sitten tietysti molemmille tai ketjulle tuli sitten uudet työvaatteet ja oltiin parhaillaan niin kuin lanseeraamassa näitä uusia työvaatteita kaupoille, niin sitten tuli meille kysymys tuolta Imatran K-rauta Rautapertistä myymäläpäällikkö Riitta Ilvoselta, että mitä näille vanhoille työvaatteille tehdään. Siinä samassa rupesin miettimään, että mitä ihmettä teemme näillä kaikilla vanhoilla työvaatteilla, että voisiko ne mitenkään kierrättää. Niitä on niin paljon kertynyt jokaiselle. Ja siinä kohtaa niin meille tulikin mielenkiintoinen kysymys, että miten me tämä asia niin kuin ratkaistaan. Tässä kohtaa meille tuli sitten tämmöinen uusi yhteistyökumppani kuin Lassila ja Tikanoja, ja me oltiin sinne yhteydessä ja kysyttiin, että mitä täällä yleensä tämmöisille tuotteille tehdään. Vaatteiden kierrätys on noussut parin viime vuoden aikana tosi isoksi puheenaiheeksi ja ilmiöksi, ja me Lassila ja Tikanojalla ollaan mietitty parempia tapoja kierrättää tekstiilejä. Vanhojen työvaatteiden kierrätys on loistava esimerkki siitä, mitä kiertotalous on. Ja meillä LLT:llä kiertotalous onkin iso osa meidän strategiaa. Mielenkiinto sitten lisääntyi tämän Lassila Tikanojan kautta ja he otti sitten selvää asioista ja Saksasta löytyi tämmöinen yritys, missä voidaan niin kuin tällaisia tekstiilijätettä, ei voi sanoa, että tuhota, vaan pistää uusio käyttöön. Eli tämä prosessihan oli varsin yksinkertainen, eli kaupassa nämä vanhat työvaatteet piti kerätä säkkeihin, muovisäkkeihin ja sen jälkeen ne kerättiin sitten isommat määrät lavoille ja lavat toimitettiin sitten paluukuljetuksina. Kun tavaraa meni kauppaan, niin paluukuljetuksina tuonne Pennalaan ja siellä Pennalassa ne tuotteet sitten kerättiin tämmöisiin isompiin suursäkkeihin. Niitä oli iso määrä siellä ja sen jälkeen kun kaikki vaatteet oli palautunut, niin ne siirrettiin sitten konttiin, joka toimitettiin sitten tänne Saksaan tänne kierrätyslaitokselle. Ja siellähän näille vaatteille, kun me saatiin kuvaa siitä, niin tapahtuu sillä tavalla, että tavallaan semmoiset metallipiikit repii ne vaatteet sillä tavalla, että niistä ei tunne mitä ne on. Mutta sen jälkeen siitä tulee sellaista massaa. Tässä niin kuin esimerkiksi mulla on nyt nähtävillä, minkälaiseksi nämä meidän työvaatteet on muuntunut. Ja tämä on sitten sitä raaka-ainetta, mikä menee sinne autotallisuuden käyttöön äänieristeeksi ja penkkien täytteeksi. Tämä työvaatteiden kierrätys on taas loistava esimerkki siitä, mitä kiertotalous ja vastuullisuus voi olla. Tuntuu tosi hyvälle, että saatiin kierrätys näille vanhoille työvaatteille. Näitä on tosi paljon meillä ja nyt ne ei mene kaatopaikalle ja kaikki tulee hyötykäyttöön. Ja tällä hetkellä nyt kun on loppusaldo tästä asiasta tullut, niin meillä on 10,5 tonnia sitten laitettu näitä vanhoja työvaatteita, lippuja ja niin edelleen. Niin uusiokäyttöön. Että tällainen tarina tästä syntyy.